Morjesta! Ulkona on niin kalsea ja sateinen ilma, että olen siirtynyt tänne sisätiloihin. Nyt alkaa se sisätilakausi. Söin juuri poikanaan, niin vähän röyhtäyttää tässä. Mutta ei anneta se häiritä. Tänään ammattilaisten työkalussa on tällainen kirsikkaviini, kirsperry, 14,8% ja yli 100 vuotta vanhalla reseptillä tätä on tehty. Karl Jespersen vuonna 1891 kehitti tämän kirsikkaviinin. Siinä on kaiketi karvasmantelia ja sen semmoista makua. Alkossa tämmönen pullo maksaa viettelevästi 15,99 senttiä vailla 16 euroa. On viekoitteleva hinta. Joskus tällainen pullo on ollut viinikaapissa tai kaapissa. Useita vuosia se ei ole niin maistunut jostain syystä. En nyt juuri muista, hatara muistikuva, miltä tämä maistuu, mutta kohtahan se selviää. Karvas manteli ja semmoinen omenamehu. Tuoksuu tässä niin kuin eniten paljon. Ja sitten asiaan kaadetaan alkon lämpöisenä kurkkuun runsaasti. Noni. No joo, tämähän on ihan hyvää. Minkä takia tämä on silloin joskus aikoinaan, no nuoruusvuosina ei sitä osannut arvostaa hyvää. Karvasmanteli maistuu oikein vahvasti, makea hyvä, ei mitenkään liian kirsikkainen, raikas kirsikka, ei mikään semmoinen myöskään semmoinen cocktail-kirsikka, mutta kuitenkin ehkä vähän. Ja omenamehu. Omenamehu maistuu tässä näin. Ja niin kuin oltaisiin laitettu viinaksia ja omenamehua sekaisin ja tehty siitä semmoinen drinkki. Ja viekoitteleva hyvä semiraikas etanolin maku siellä taustalla. Kyllä, viipyy. Ei kakella mitenkään. Tänhän voisi tästä kurppasta kyllä illan aikana ja olla sitten ihan sellainen diudau ja morjens. Laitetaan kuitenkin nyt vielä toistaiseksi korkki kiinni ja tänä ei nyt laiteta. Tämä nyt vielä vähän. Joo. Ihan ok. Ei tarvi yhtään viilentää, että menee justiin tämmöisenä alkonlämpöisenä parhaiten. Ja sitten vaan kohti syksyistä viikonloppua, kuukausi vaihtuu ja alkaa lokakuu. Oktoberfestit kolkuttelevat monen ovella ja elämä on semmoista. Siis älkää möksättäkö ollenkaan, vaikka vettä vihmoo ja korvaan sataa räntää. Se on sitä elämää täällä Pohjolassa. Ennen kuin huomataan, niin on taas kevät ja kesä. Ja sitten taas ollaan penaalissa sitten jossain kohtaa. Ennen kuin huomataankaan. Noni, taas meni synkäksi. Ei mitään. Älkää möksättäkö viikonloppuna.
teette sitten mitä ihan teettekin. Ja nauttikaa elämästänne. Oikein hyvää viikonloppua teille kaikille ja hei hei!